Oi perhana! Mun auto on kadonnut. Ei oo totta. Joo, ei niin. Siis, onko se pöllitty? Me etittiin koko kortteli ympäri, ei missään. Jumaliste! Mitä nyt? Lassen auto on varastettu. Mitä? Oot sä ihan varma? Miten niin varma? Jos mä en näe mun autoa siinä, minne mä sen jätin, niin miten mä en vois olla varma? No, jos sä et vaikka muista, mihin sä jätit sen. Pöllitty se on. Miten on päässyt sinne sisälle? No auto-ove saa auki melkein millä vaan ja käymään, jos osaa. No miksi ne just meidän auton otti? Oisa siellä ollut hienompiakin. Mun auto on BMW. Vitossarjaa. Kyllähän tyhmempikin varas osaa poimia pellostani mansikat. Juu, on toi kyllä hirveetä. Onhan teillä kai vakuutukset. Oh, nyt tehdäänkin rikosilmoitus.